Joo, sitä on postia tuossa tullut, ruvettapas kahtomaan nämä. Jaha. Ne on Bruunolle tullut näköjään. Ja vielähän se Bruunon piirissä on, niin katoppa mitä on tullut. Iha. Sitten on tullut Bruunolle roohepatukoita. Täätepatukoita. Sitten on tullut Hubertti. Voi Bruuno, nythän sulla alkaa herkku päällä. Toinen tuommoinen luuho. On tommosia sijaan tuota luetta mitä siellä on. Hei Pottu, terveisiä Seinäjoelta, Etelä-Pohjan maalta. Aloitin katsomaan videoita tosi vähän ennen uutta Pottia. Olen kuunnellut ja katsonut Potturadita aika ahkerasti. Olet sanonut ainakin yhdellä videolla, että sinun kanavan sisältö on aina enemmän tai vähemmän spesiaalia ja olen samaa mieltä. Siitä teet hyviä ja muiden videoista poikkeavia videoita ja jatka samaan malliin. En keksinyt sinulle mitään, koska nykyään urheilutkin niin paljon, että epäilen, että juomille kävisi postissa huonosti, joten siksi en niitä laittanut pakettiin. Mutta Bruunoa halusin muistaa kuitenkin. PS, jatka radioita, että se on niin hauska ollut joka lauantai, kun itse olen sitä kuullut. Terveisin Jeri Koski. Joo, tuossa on tuota tekstiä, niin semmonen on tuota tekstiä, tuommoinen rimsu, niin on Jeri oli tuolla kirjoitellut putken, no niin pitäisi olla vähän vaikeuksia lukemisessa. Maistuisko semmoinen? No niin. Tomi. Sinne se lähti, kuule Bruuno, kuule tasut löi sutiin, kun lähti tuonne luunkin. Että on vielä toinen paketti vielä. Chili pähkinä. Felix chili kastike. Chili kastiketta. Megavorse. ESC. Mentoksia. Viisenttiä. No se on viisenttinenkin, niin alaku miljoona. Piirustus sitten. Mitä sillä lukkaa? Hiljaa saatanan papukaijat perkele. Ja tuollahan on Pärisi. Moro Pottu, sun videot on parhaita. Lähetin sulle kaverin kanssa vähän postia. Ja jos laittaisit tarroja mukana tullesin kuoriin, testaile tuotteita videolla. Terveisin pari fania vierimmältä. Ja tuuhan käyn. Joo, voisiko sitä joskus vierimmältä käydä? Voidaan otanut vaan ne kuoret unohtua tieltä nyt pois. Minähän suon tällä viikolla lisää niitä tarroja, en tiedä mikä päivä. Ehkä keskiviikkona. Mutta pistäkää pojat niin sinne sähköpostiin laitetta ne osoitteet. Ja tämä, joka lähetti näitä Bruunollekin näitä, niin laita osoite minun sähköpostiin ja näin, niin minä laitan tarroja teille sitten, kun minä suon niitä. Mutta ei mitään. Kiitos tuosta postista ja näin ja näihin kuviin ja näihin tulee.